Hei vaan ja tervetuloa tänne keittiöön. Mehän tuolla Radio Suomi-opin iltapäivässä Juuselle Timmishowssa niin ollaan joulukuun ajan tutustuttu suomalaisten makumuistoihin tai ruokakalevalla kirjan kautta. Ja meidän ohjelma on semmoinen oma makumuisto, ajateltiin jakaa tässä kohtaa. Se liittyy ruskeaan kastikkeeseen. Se, mikä siinä sitten keskustelun innoittamana tuli esille, niin Tinni, joka paljon siinä huusi vieressä, mitä siihen kuuluisi siihen kastikkeeseen laittaa, niin selvisi, että hän ei osaa koko kastiketta tehdä. Hän ei ole tehnyt sitä kertaakaan elämässä. Nyt tehdään niin kuin mummot tekee, eli näppituntumalla. Se pikkasen lisää tehdä. Ai tohon vielä, mutta nehän tavallaan heti ne jauhot. Sen siinä on ongelma. Tiedätkö muuten, mistä tietää, että voi olla tarpeeksi kuumaa, kun paistetaan jotain? Ja tämmössä mä en tänne... Palo haavasta sormessa. Kun toi ääni loppuu, sit se on tarpeeksi kuumaa. Anna voille aikaa. Tässä se ehtii käydä meillä lomamatkalla. No niin, ja hitaasti. Ei kun ne voi laittaa kaikkea. Ei voi! Voi, nyt, voi, voi. Just sekoittaa näin. Nyt kaadetaan tää mäki lähde tänne. Mulla ei enää oikeesti nyt ole. Joo, siinä tässä on tohon. No niin, kaadaks me tänne. Sinne, niin tehdään siellä se sekoitus. Sekoit samalla. Ai tällä ei pysty. Se, ei, niin, niin. Anna mennä. Hei. Nyt tää palo tänne puu. Ei palo. Ei palo. Joo, tää haisee ihan. Vaihdetaan paikkoon. Vaihdetaan. Nyt sinne. Ja pikkuhiljaa. Tulee just armoilla. Näin. Varo parattaa kuumaa, se voi roiska. Noin, sekoita! Sekoita! Sä ihan liikaa. En, se kiinni. Oi joo. Miksi sä olet tässä tähkösellä? Tota vispaus asento. Voi sä tehdä tässä tähkösellä. Nyt me tehdään sillä, että me maustetaan. Laitetaan nyt tätä soijaa kaikkien kiusasta. Okei, meillä alkaa olla sun tekemä fantastinen ruskea kastike valmiina. Tuossa on muusta. Sulla oli ne lihapullat. Vanhanjuoksena on tosi kuumia nämä lihapullat. No niin, se on, hei, nyt on ihan rekkamiehen annos. Nyt tota, niin, sä saat itse laittaa tosta tätä sun fantastista ruskea kastiketta. Noin. Vielä yksi. Pistä vielä yksi sieltä. Kaupan päälliseksi. Siinä meillä on nyt sitten kaunis annos lihapullia, perunamussia ja Tinnin tekemää kotitekosta ruokaa. Tota, uitastaan noin naamaa ja lähdetään hakemaan sullekin sitten tää ruokakalevalla. Sen saa S-marketista, mikä näin sieltä ostaa sulle sen. Okei, hyvää ruokakalevaa!